Miksi kuu muuttaa muotoaan? Kauan sitten kaukana täältä oli maa, jonka taivaalle ilmestyi joka yö pyöreä kuu. Kuu kiipesi iltaisella kukkulan takaa taivaanlaelle ja aamulla taivaan toiselta laitaa takaisin kukkulan taa. Kukkulan juurella asusti jättiläinen. Sen mielestä kuu oli liian kirkas. Kun kuu oli laskeutumassa taivaalta, jättiläinen kaappasi sen kourinsa ja leikkasi veitsellään palaisen kuusta. Palan se pilkkoi pieneksi siruiksi ja viskasi ne takaisin taivaalle. Niin se teki joka ilta. Näin kuu tuli aina pienemmäksi ja pienemmäksi. Lopulta kuu katosi kokonaan. Siitäkös jättiläinen oli mielissään? Vaan jättiläisen harmiksi taivaalle ilmestyi uusi kuu. Jättiläinen suuttui ja lohkasi taas veitsellään palasen kuusta. Palan se pilkkoi pieniksi siruiksi ja viskasi ne takaisin taivaalle. Niin se teki kuukauden joka yönä. Nyt tiedät, miksi kuu muuttaa muotoaan ja mistä tähdet ovat tulleet taivaalle.